Täällä ollaan Aalto Venture Garage. Mikä tää on? Aalto-yliopiston paikka. Täällä on Suomen ensimmäinen Bitcoin Hack Eventti, hackathon. Eka kysymys, kuka osaa vastata? Te olette kaikki Bitcointiin tutustunut jollain tavoin. Niin mitä on Bitcoin ja mitä on hackathon? Hackathon on koodaustapahtuma ja Bitcoin on uuden tyyppinen kryptografinen valuutta. Peer-to-peer. Open source-mallinen sellainen. Open source. Kaikki Bitcoin itse asiassa on täysin open source. Joo. Koodi. Oletteko te muuten pitkään pelaillut Bitcoinin ympärillä ihan noin niin kuin käytännön tasolla? Mä olin itse ollut pari vuotta mukana. 2009 lähdin kehittämään ja mä olin alkuperäisen kehittäjän jälkeen toinen osallistuva projekti. Okei. Mikä sun nimi muuten on? Martti. Martti, morjens. Mistä ensimmäisen kerran nappasit niin kuin Bitcointin? Mä vaan kattelin, että onko kukaan tehnyt tällaista vertaisverkkoon pohjautuvaa valuuttaa. Sitten löytyi tämä Bitcoin ja otin sitten yhteyttä tyyppiä. All right. Tarjosin jeesiä. Ja jos esittelee vähän itseasiassa, niin mites muut on löytänyt sitten Bitcoinin? Jossain netissä tuli vastaan. Vaikutti ihan mielenkiintoiselta systeemiltä. En ole niin paljon itse käyttänyt, vähän testannut, että miten homma toimii. Joo, siis mäkin viime vuoden marraskuussa taisin ensimmäisen kerran kuulla ja sitten sen jälkeen vähän seuraillut ilmiötä ja miettinyt, että mitä ton kanssa voisi tehdä. Ja eipä nyt itsekään niin sillä lailla mitään OC-käyttäjiä olla, mutta olen mä nyt kuitenkin kehitellyt aika paljon jo koodia niin tavallaan, mikä ihan tuommoista open source softaa, millä voi Bitcoinien kanssa pelailla, jos nyt haluaa. Haluaa, tuntee tarvista vähän liikutella rahaa. Mikä sitten Bitcoinissa on sit niinku ihan se paras juttu verrattuna tämän hetken valuuttoihin? No, ainakin se, että pystyt edullisesti siirtämään rahaa niinku kansainvälisesti. Nopeat rahasiirrot ilman pienillä tai ilman transaktiokustannuksia. Ja sitten se on aika anonyymi kuitenkin. Että no, pseudonyymi. Onhan tietysti ihan tuommoinen cashikin vielä anonyymi. Kyllä. Esitteletkö itsesi vähän? Sä oot ihan oikeastikin pelannut ja rakennellut vähän palveluun, jossa käytetään Bitcointia. Kerrot aika mielenkiintoista vannepalvelusta. Joo, siis mulla on tuommoinen nettisivusto tai on tuommoinen yritys kuin Nettitiikeri ja me ylläpidetään tuommoista sivustoa kuin vannehaku.fi ja siellä tehtiin sitten kokeeksi tämmöinen Bitcoin-maksusysteemi, että siellä pystyy tekemään mikromaksuilla, ostaa semmoisia mainoksia Bitcoineilla. Se toimii siinä niin kuin rinnalla sit muiden maksutapojen rinnalla. Se on niin kuin tavallaan vain yksi maksutapa siinä. Onko siihen tullut sitten ihan oikeasti kauppaa? Että joku itse asiassa ei, mutta me ollaan saatu ihan kohtuullisesti julkisuutta. No se on tärkeää, se on tärkeää. Että tärkeintä on, että puhutaan, okei. Okay. Vielä pelataan kuitenkin oikealla rahalla. Joo, kyllä. Että ei ole sillä lailla liiketoiminnallisesti vielä hyötyä, mutta ellei sitten tietysti, että varmaan saa vähän tietoa ihmiselle tuosta palvelusta, joka on kyllä muutenkin ihan suosittu palvelu. Joo, aivan. Ja sitten mitä siinä itse asiassa Bitcoinin vääntäminen sitten, että sehän ei vielä mene esimerkiksi passeliin tällaisen taloushallinto-ohjelman, että sä väännät varmaan Bitcointista. Ei, pitää se teettää vähän lisätyötä, että se pitää sitten miettiä niin kuin ihan, että ei mene mihinkään varmasti mihinkään peruskirjanpitoon sillä ihan helposti. Tai joo, ainakaan. Se pitää itse ajatella ja sopia kirjanpitäjän kanssa. Tai niin, että se tulee sitten aikanaan, kun nuo talot lähtee mukaan leikkiin. Niin jos lähtee. Se olisi aika kova juttu, jos lähtisi. Niin, kyllä ne jossain vaiheessa. Ja mitä näet sä yrittäjänä mitään riskejä sitten, että sä otat niin kuin omaan toimivaan, josta tulee sinänsä rahaa tällaiseen web-palvelun Bitcoinin siihen rinnalle? No totta kai, siis jos sä teet vaikka nettipalvelun, niin sun pitää huolehtia tietoturvasta huomattavasti niin hyvin, koska se on täysin sun omalla vastuulla. Mutta en mä niin hirveästi riskejä näe, koska se on yleensä aika helppo käyttöottaa. Meillä kesti käyttöotto 2 päivää, kun me koodattiin se tonne.
tota, sitten, ja sitten jos tulee jotain ongelmia, niin sittenhän se voi aina ottaa pois. Et, aivan. Jos sä otat niin vastaan bitcoineja, niin mun nähdäkseni se on kyllä tosi riskitöntä. Niin. Se on Dangolla koodattu vai? Joo, Dangolla koodattu. Aivan. No, tota, no yleisellä tasolla liittyykö bitcointiin sit mitään tietoturvariskejä? Yleensä. Tietoturva on täysin omalla vastuulla. Niin kuin, transaktiologi on julkinen kyllä. Mutta. Joo, joo, mutta siis sen bitcoinit on sun omalla koneella, tai jos sä pidät vaikka nettipalvelua, niin silloinhan ne on siellä serverillä. Sun niin. Pitää huolehtia, ettei kukaan pääse. Se on vähän niin kuin oma lompakko, että siitä pitäisi huolta pitää. Kyllä, se on niin kuin lompakko. Ja jos joku näkee sen sun lompakkotiedoston, niin se voi kopioida sen ja käyttää ne sun bitcoinit. Joo. Eli sun kannattaa pitää sitä kryptattuna tai jotenkin muuten turvassa. Tässä on kyse sellaisesta hackathonista ja tota, jengillä on niinku omia sovellutuksia tulossa. Minkälaisia olisi niinku tässä tarkoitus väännellä? Mä oon tekemässä sellaista, mistä pystyy ostamaan tekstarilla tai puhelinsoitolla bitcoineja. Eli tälleen tapahtuu se maksu. Lähdet tekstarin johonkin ja maksaa sitten sen pari euroa ja saat saman tien omaan osoitteeseen bitcoineja. Että on niinku, olisi niinku tällä hetkellä ehkä nopein tapa ostaa bitcoineja. Tosi vähän kallis tämä tekstarin maksa. Joo. Tuota, teet se ihan suljetun palvelu vai? Levitteletkö koodia sitten? Jossain? Varmaan niin kuin suljetun lahdekoodilla mennään. Joo. Millä pohjalla väännät? Jangolla. Joo. Joo. Onko kaikki Jango tai Pythoni ihmisiä tässä? Taitaa olla aika pitkälti. Joo. Se on kuitenkin semmoinen verkkoon sopiva. Joo. Ja sinänsä avoin ympäristö. Aivan. Entäs sä, minkälaista sovellusta ajattelit tehdä? Mä vielä harkitsen tässä, että tässä on useampi kontribuoida. Ihan kumpikin kumman tahansa näistä herroista projekti kuulostaa sen verran mielenkiintoista, kyllä, että siihen voisi ottaa osaa. Joo. No, oliko sulla joku projekti mielessä? No, mä jeesailen tässä. Sä saat varmaan kertoa ehkä paremmin. No, mulla on tällainen idea, että voisi tehdä Androidille sellaisen safta, jolla voi pystyä lataamaan NFC-tavalle bitcoinia ja sitten myös nostaa ne niiltä tavoilta, jolloin tällä tavalla NFC-tavalle saadaan tavallaan erilaisia bitcoin-tokeneita, jolla voidaan siirtää vähän tyyliin. Mä lataan NFC-puhelimella tavalle pari bitcoinia, aina sen kaverille, se voi ladata ne siitä tavalta itselle. Se olisi sellainen lompakko sitten. Joo. Hienoa. Ja tota, hackathonissa sitten koodataan niinku yötä päivää, tässä olisi pari päivää luossa ja sitten on niinku joku palkinto tulossa. Valtavasti bitcoinia. Joo, no palkinnot jää sitten yllätyksiksi. Joo, ne on sitten yllätys, että onko isot vai pienet? No en mä tiedä, aika pienet, että enemmänkin tää taitaa olla tämmönen harrastelijan meininki systeemi, että kilpailu on enemmänkin tommonen. Eikä mainetta ja kunnia. Aivan. Tämä on kuitenkin ensimmäinen sellainen kerta, kun bitcoin-ihmisiä kerääntyy ainakin mun tietääkseni yhteen. Ja niin Suomessa. Aina. Suomessa. Yes. Okei, ei muuta kuin koodaamisen iloa. Kiitos. Tällainen kysymys, jos tätä nyt innostuu sit oikein perusihminen katselemaan, niin joo, miten bitcointia sit käytetään? Niin, kännykällä, netissä. Mä voin demonstroida kännykällä esimerkiksi. Tää on vaikka mun säästötili. Se on sun säästötili? Joo, siinä on mun bitcoin-osoite. Ja nyt mulla on tässä kännykässä vähän bitcoinia. Mä haluun, tai tää vois olla vaikka, että okei, myydään bisse eurolla. Näytätkö sitä kameraan sitä lappusta? Joo. Kyllä. Niin tää vois olla tyyli, että myydään bisse eurolla tai jotain vastaavaa. Niinkö? Ja sitten mä laitan tästä. Mä kirjoitan, niinkö painan tuosta QR-koodin nappulaa. Se lukee sen QR-koodin. Nyt se osoite on mun tässä. Mä syötän määrän, minkä mä haluan. Mä haluan heittää sinne vaikka 1.5 bitcoinia. Ja sitten mä painan send. Ja nyt tähän tulee lukea, että 1.5 bitcoinia lähetetty. Mä lähetin juuri mun kännykästä tähän bitcoin-osoitteeseen 1.5 bitcoinia. Noin helppoa se on. Esimerkiksi jos sulla olisi tämä sama softa, sä voisit näyttää sun omaa QR-koodia ja mä voisin lähettää sille. Kyllä. Noin. Ja todella nopea ja helppo prosessi. Jos bitcoineja on Android Walletissa, whatever, niin eikö se nyt ole suurin piirtein ihan sama kuin hukkaa oman lompakkonsa? Se on tismalleen sama kyllä. Et esimerkiksi Android Walletti ei ole yhtään sen turvattomampi kuin
oma lompakko, jossa on 20 euroa. No ei turvattomampi, mutta ei myöskään turvallisempi. Mä en olisi tietysti siihen, voi, siihen vielä, että nykyisessä versiossa ei ole mitään salasanajuttua, että, mutta siihen saattaa tulla sellainen, että se on ainakin kehityslistalla. Joo, häviämiseltä se voi suojata, jos siihen laittaa salasana. Tota, kerrotko, kuka niin kuin koordinoisit Bitcoinin kehitystä? Vapaaehtoisryhmä on kehittänyt siihen ympärille ja henkilö nimeltä Gavin Anderson on tällä hetkellä johtamassa sitä projektia. Ja siinä on muutama melko aktiivinen ihminen mukana tekemässä erilaisia juttuja. Irkki on heidän semmoinen viestintäväline. Kyllä, ja sähköpostilistat. Tämmöiset tärkeät asiat, jotka on tarkoitus jäädä muistiin, niin ne keskustellaan siellä sähköpostilistalla ja kaikki muut sitten keskustellaan Irkissä. Mike, what is hackathon? People build things over a weekend. Usually interesting, clever things, but not finished products. And that's what I say is. Now we are hacking Bitcoin. Bitcoin, yeah, this is Bitcoin. We're just trying to figure out, before we write the code, or before Joel writes the code, what's this wee rubbish? Before Joel writes the code, we're just trying to figure out the design of the thing so that it works and there's no flaws in it. Answer your question?